Se on 6K tässä, terve. Me ollaan tulossa syyskuussa Varkauteen ottaa vähän mittaa toisistamme. Se on Tube Battlen aika kohta. Ja niin kuin tiedätte, mä oon meidän porukan aivot. Eli jos haluat oppia jotain uutta, katso hakee mun jengiä. Tuu mun jengi, jos haluat pitää hauskaa ja voittaa tän kisan. Mä haluun just sut mun jengin, jos sä oot valmis yrittää itse kokeilemaan kaikkea uutta ja oppii kaikki tubettamisen salat.